Tämä meidän vieras on tehnyt yli 3000% tuotot vuoden aikana. Ihmetellään tänään sitä, että miten moinen onnistuu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Tuomas Jukka ja myös Jeppets on keskustelemassa markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Ilmeisesti Jeppets ei kumminkaan sun oikea nimi ole, vaan Sampsa Tikkala löytyy nimimerkin takaa. Haluatko vähän tarkemmin esitellä vielä itse, että minkä takia sä täällä Traders Clubissa tänään oot vieraana? No niin, lähdetään siitä liikkeelle ja mahtavaa päästä tosiaan tänne vieraaksi. Ja 36-vuotias kaveri tosiaan kyseessä ja vaimo ja 2 lasta löytyy kotota. Viimeisin on ihan tuosta puolen vuoden takaa, eli käytännössä kotirintamalla pitää kyllä kiirettä. Ja nyt on ollut tuolta joulukuun alusta perhevapailla ja sitä kautta myöskin hieman enemmän treidauksen käyttänyt aikaa tässä viime aikoina. Ja muuten niin golfi on hyvin lähellä sydäntä, että siellä kuluu paljon aikaa. Ja miten olet kiinnostunut markkinoista? Että se ei ole lähtenyt varmaan suoraan treidaamiseen, vaan eikä sijoittamiseen joskus aikaisemmin. Joo, juuri näin. Eli tuolta jostain vuoden 2008 tienoilta alkanut kiinnostus heräilemään niin kuin markkinoita kohtaan. Ja siinä on ollut sit sijoittamista ja jonkinnäköistä aloittelijamaista treidaamista ja arvailua ja vastaavaa. Mutta käytännössä tuossa vuoden 2021 alussa, kun GameStop raketoi ja meillä oli memirallit, niin siinä ensimmäisen kerran ehkä nousi omalle uudelle tasolle se kiinnostus ja siellä mistään mitään tietämättä laittoi kutakuinkin kaiken mitä löytyi niin GameStopia kiinni ja isot kotiuttamattomat voitotkin siellä oli ja lopulta sitten irtauduttiin siitä lähes nollilla. Mä katson tätä sun slaidia ja täällä lukee, että $200,000 oli kotiuttamattuja voittoja GameStopissa, että ei tullut mieleen niin kuin siinä huipulla painaa sitten myyntinappulaa kuitenkaan, että uskoit siihen, että se raketoi sinne, pitikö sen tonnin mennä vai minne se piti mennä? No tonni varmaan siellä viimeistä olisi sitten lähtenyt, mutta joo, silloin oli sijoitusvarallisuutta noin 20 tonnia ja kaikki heitettiin suunnilleen kiinni siellä $50 kohdalla, niin siitä mentiin vauhdilla ylös ja ulos kun lähdin, taisi 30 olla salkussa, eli 10 voitolle. No siinäkin on kuitenkin 50% tuottoa, että siinä mielessä ihan hyvä, mutta varmaan eri kuin pari päivää aikaisemmin sitten kuitenkin. Joo, juuri näin. Siitä tosiaan vähän semmoista lisäkipinää tuli ja sitten tuli opiskeltua vähän päivätreidausta, minkälaisia strategioita on, miten sitä voisi tehdä ja muutama kuukausi siitä myöhemmin sitten toukokuussa 2021 niin lähti sitten niinku periaatteessa tosissaan liikkeelle tuohon päivätreidaamiseen. Mä tosiaan muistan, kun tulit markkinoille silloin 2021 ja aloit heti dokumentoimaan se tuonne Twitteriin ja mulle tuli ekana semmoinen fiilis, että kuka tämä on tämä kamikaze-treidaaja. Ja ne oli niin hulluja ne pomput ja romahdukset siellä sun salkun kehityksessä siinä niin kuin alkuvaiheessa, oikeastaan varmaan ensimmäisen vuoden parin aikana, että niin kuin hirvitti, että niin kuin, mitä tästä tulee, mutta on ollut tosi mielenkiintoista seurata tätä sun matkaa, koska selkeästi sieltä on niin kuin löytynyt niitä avaimia siihen onnistumiseen ja oot jaksanut hakata päätä tarpeeksi seinään, jotta niin kuin pääsee sille seuraavalle tasolle ja niin kuin on ollut mielenkiintoinen tämä matka, mutta jos lähdetään tosiaan sieltä niin kuin heti alusta liikenteeseen, niin mitä sille ekalle salkulle kävi? Joo, no käytännössä silloin 21 keväällä niin lähti tuommoisella 10 tonnin salkulla liikkeelle ja sanotaan, että semmoista discretionary treidaamista, että sinne ei ollut mitään niin kuin dataan pohjautuvaa elementtiä, vaan piirreltiin kapenevia kolmioita ja vastaavia charteille ja koitettiin sitten niin kuin longipuolella ottaa päivän sisäisiä treidejä. Siinä 2 twiitillä niin käytännössä näkyykin se yhteenveto, että tosiaan siellä toukokuussa lähti liikkeelle ja seuraavan tammikuun lopussa sai sitten todeta, että siinä se 10 tonni hujahti, että 420 treidiä siihen matkalle mahtui, että kyllä siitä paljon oppi, mutta käytännössä yhtään vihreitä kuukautta ei sillä pätkässä tullut, että olisi pitänyt ottaa vain päinvastainen positio, niin sehän olisi ollut hyvin voitollinen strategia. Siitä päivätreidauksesta sitten opiskelu lähti jo siellä niin kuin 21 loppupuolella niin tämmöiseen niin kuin swing-treidaamiseen. Ruotsista Christian Gullamäki on hyvin tunnettu kaveri sen tyyppisessä treidaamisessa ja opiskelin sen tyyppistä ja lähdin sitten niin kuin,
tammikuussa 2022 liikkeelle sitten tämmöiseen swing-treidaamiseen, eli muutamasta päivästä muutamaan viikkoon yleensä ne positioiden kestot, treidien kestot. Ja siinä lähdin liikkeelle siihen vuoteen ja käytännössä vuoden jälkeen sitten vuonna 2023 lopettelin sen homman ja käytännössä se, mitä siinä sai aikaiseksi, niin oli suunnilleen tismalleen Nasdaqin tuotto, eli -33%. Se ei ollut ihan optimaalisin markkina sen tyyppiseen treidaamiseen. Joo, eikö se ole Kulomäin strategiat perustu periaatteessa siihen, että taustalla on erittäin vahvaa liikettä ylöspäin, sen jälkeen saadaan konsolidaatio ja otetaan sitä seuraavaa breakoutista ylöspäin. Ja kuten tiedetään, niin vuosi 2022 oli karhumarkkina, eli laskumarkkina, eli justiinsa ikään kuin väärän tyyppinen ympäristö sen tyyppisen strategian hyödyntämiseen. Juuri näin, ja se kyseisellä Kulomäkilläkin oli ilmeisesti ensimmäinen tappiovuosi 10 vuoteen, että ei ollut helppoa ammattilaisellakaan, ja paljon sinä vuonna sai istua myös käteisellä, että mullakin oli säännöt, että vain kun indeksit on selkeässä nousussa, niin silloin otetaan niitä tradeja, ja tuolla näkyy niin kuin tuottokäyrältä punaista viivaa, kun kattelee, niin siellä on tuommoisia flättejä pätkiä, se menee vaan vaakatasossa, niin se oli silloin, kun indeksit oli selkeästi alaspäin menossa, niin se on niin kuin, ei tradeja, niin se pätkissä. Siinä heräsi vähän semmoinen niin kuin ajatus, että haluaisi ehkä saada enemmän omiin käsiin sen tuoton tekemisen. Et tosiaan swing tradeaus on oikein mainio tradeaustapa, mutta käytännössä jos sulla nyt osuu vaan karhumarkkinaa, niin et sä siinä niin kuin oikein voi tehdä longipuolella ihan satumaisia tuottoja ainakaan hirveän helposti. Niin sen jälkeen lähdin sitten etsimään sitä, että millä tavalla mä pystyisin systemaattisesti tekemään tuottoa markkinaympäristöstä riippumatta. Ja semmoista tuottoa, että sillä sitten oikeasti saisi pienillä alkukassoilla aika nopeastikin niin kuin isoja tuottoja aikaiseksi. Eli alkuun sä niin tuhosit sun 10 tonnin kassan, sitten sen jälkeen ilmeisesti päiväduunista vähän lisää liksaa jostain, kaivettiin kuvetta ja pistettiin uusi salkku pystyyn ja lähdit tavallaan uudestaan tekemään, niin tuntuuko se niin kuin jollain tapaa tyhmältä lähteä uudelleen yrittämään sitä, kun on kerran jo tavallaan ottanut turpaa oikein kuunnellaan, markkinat piiskannut kontallaan sua, niin mistä tavallaan se periksi antamattomuus tuli tuohon hommaan, että mistä sä niin kuin koit, että sulla olisi se jonkinnäköinen etki tähän hommaan? Se on ihan hyvä kysymys ja kyllähän moni niin kuin lopettaakin siinä vaiheessa, kun sanotaan, että tuossakin vaiheessa mä olin melkein jo vuoden siinä tahkonnut ja ei ollut muuta kuin turpiin vaan koko ajan tullut, niin mutta käytännössä mä tiesin, että se on tehtävissä noin niin kuin yleisesti ja että on paljon tradeajia, jotka on pystynyt sen tekemään ja käytännössä vaan luotto itseeni, että mä kyllä saan sen aikaiseksi, mutta pitää vaan niin kuin löytää se, että millä tavalla mä saan sen aikaiseksi, minkä tyyppinen treidaus, mitkä strategiat ja näin edespäin. Ja kun sä tiedät, että useimmat treidaajat epäonnistuu todennäköisesti ja se ei ole todellakaan helppoa. Vähän sama ollaan täällä usein juteltu niin kuin ammattiurheilusta, että eihän kaikki fudiksen pelaajatkaan ammatikseen sitä tee. Että vaikka urheilu onkin tärkeää, niin et välttämättä saa ammattia siitä. Niin mikä sulla on ollut se sellainen vetävä voima ja se usko tavallaan siihen, että kun niin paljon puhutaan sen puolesta, että treidaaminen ei missään nimessä kannata, niin minkä takia sä jotenkin, mikä sulla on siellä se niin kuin ylempi voima tai joku, joka sanoo, että säkin pystyt olemaan yksi niistä harvoista, jotka tätä pystyy tekemään? Joo, no ensinnäkin niin se auttaa, että on käynyt läpi ja tietää niitä onnistumistarinoita, että tuolta on paljon, vaikkapa Jenkkilän suunnalta, niin löytyy niitä, jotka on sitten niin kuin vaikka pikkusalkuilla tehnyt miljoonaa omaisuuksia muutamassa vuodessa. Se helpottaa, kun niitä on nähnyt, niin tietää, että se on mahdollista. No okei, se, että se on mahdollista, niin ei tietenkään vielä tarkoita, että juuri sinä pystyisit sen tekemään. Mulla on itsellä ollut aina vaan niin kuin usko, että niin kuin pääkoppa kestää tämän tyyppistä tekemistä ja tietyllä tavalla mentaalipuolella on ne valmiudet, että pystyy menemään niiden niin kuin haasteiden läpi ja puskee, kunnes se jostain löytyy, se niin kuin onnistuminen. Et kyllä mä olisin varmaan useamman vuoden vielä jatkanut sitä puskemista, vaikkei sitä menestystä olisikaan lähtenyt tulemaan. Onko vaimo hirvittänyt himassa, kun jäbä tuo vaan turskaa silloin ekat vuodet tuossa himaan, että onko sieltä tullut palautetta? No ei siellä oikeastaan silleen, että kuitenkin niin kuin haetaan semmoista yhteistä tulevaisuutta sillä ja taloudellista turvaa ja mahdollisuuksia tulevaisuuteen, niin kyllä siinä on niin kuin, se tuki on löytynyt sieltä. Toki aina välillä on vähän
kysymysmerkkiä, että milloin tämä homma lähtee oikein liikkeelle, kun on muutama vuosi sitä tahkottu tappiollisesti. Eli vuosi 2021 oltiin päivätreidaamassa, tehtiin tappio. Vuosi 2022 swing-treidattiin, tehtiin tappio. Sitten tulee vuosi 2023. Mitä silloin tapahtuu? Joo, eli se onkin sitten niin kuin vähän se käänteen tekevä vuosi, eli käytännössä siinä niin kun oli sen vuoden sitä tappiollisesti swing-treidausta tehnyt, niin alkoi vähän todeta, että mä haluan nyt löytää jonkun tavan, että markkinasykleistä riippumatta mä pystyn tekemään kunnolla tasaisesti tuottoa. Kävin sitten niin kuin erinäköisiä palveluita ja onnistuneita treidaajia läpi, että minkä tyyppistä löytyy, minkä tyyppisiä treidaustrategioita ja onko jotain niin kuin palveluita, mistä saisi myöskin vaikka niin kuin koulutusta asiaan ja jonkinnäköisiä niin kuin, käytännössä opetusta ja vastaavaa. Mä löysin sitten lopulta niin kuin tämmöisen systeemitreidauksen siinä vuoden alussa. Opiskelin sitä ja lähdin sitten tuossa tammikuu 23 niin loppupuolella niin lähdin tämmöiseen systeemitreidaukseen sitten niin kuin liikkeelle. Ja ei se nyt siinä niin kuin heti se muuttunut täysin ruusuiseksi se tie, että kyllä siinä silti tuli vielä niin kuin oppirahoja maksettua ja haasteita vastaan, mutta siinä niin kuin alkoi löytyä se itselle sopiva juttu. Mä oon paljon myös työn parissa pyöritellyt dataa ja Excelejä ja analysoinut prosesseja ja ongelmia, niin käytännössä nyt sitten tämä systeemitreidaus oli vähän sellaista, että katsotaan sitä niin kuin markkinadataa ja mitä se on niin kuin historiassa, kun on jotain tapahtunut, niin mitä siitä on aina seurannut ja pyrkii siitä sitten niin kuin luomaan ihan numeerisesti vedenpitävä strategia ja playbookki. Joo, me puhuttiin tuossa ennen kuvauksia nimenomaan siitä, että toi sun nykyinen strategia perustuu nimenomaan data-analytiikkaan. Sä näytit aika monimutkaista Exceliä tuossa, että miten sä backtestaat sun omaa systeemiä ja kehität niitä oikeita uusia strategioita. Ja se todellakin niin kun on niin kun hyvin datapohjasta ja perustuu siihen, että mikä niin kun selkeästi on toiminut historiassa ja minkälaisia tuottoja sillä on pystynyt tekemään. Että se ei ole sitä, että koetaan vähän jotain niin kun siihen suuntaan, että mitä joku muu on tehnyt, vaan sä oot itse niin kun lähtenyt myös etsimään ja kehittämään näitä strategioita. Ehkä sait silloin apua siihen systeemitreidaukseen 23 näiltä tietyiltä mentoreilta, mutta sieltä periaatteessa niin kun itse olet pystynyt ottamaan niin kun ne tavat kalastaa ja sen jälkeen niin kun päässyt tekemään sitä itse, että et vaan seuraa sitä, että mitä joku muu tekee. Joo, ja ehkä se on sellainen, mikä nyt kun on myös oppinut, päässyt tutustumaan muutamiin todella menestyneisiin treidaajiin, niin yksi mikä sieltä paistaa läpi on se, että tainnut kaikki todeta, että he eivät tunne yhtään todella menestynyttä treidaajaa, joka ei olisi itse jollain tavalla tehnyt ja viilannut niitä setuppejansa. Että niin kuin kukaan heistä ei ole vaan niin kuin puhtaasti kopioinut jonkun muun strategioita ja pelkästään niitä treidannut. Et kyllä siinä aina on se elementti, että tehdään sitten se niin kuin oma työ ja kehitetään ne omat strategiat. No, miten se vuosi 2023 lähti sitten pyörimään? Joo, no siis käytännössä alkuun se jopa oli aika ruususta, että siitä tammikuun loppupuolelta niin lähdin liikkeelle ja käytännössä helmikuun loppuun mennessä niin 46% vähän yli kuukauteen sai tuottoa. Ja siinä lähdettiin pienellä alkukassalla, no kaikki on toki suhteellista, mutta 6 tonnin kassalla tosiaan liikkeelle ja siitä rohkaistuneena sinne sitten lätkästiin vielä 34 tonnia lisää, että päästiin 40 tonnin niin kuin kassaan kiinni ja siinä alkoi jo eurot ja dollarit vilisemään silmissä ja alkoi laskeskella, että jos tämmöistä tuottoa tekee, niin eihän tässä niin kauan meni, niin olla tyyli eläkerahat hommattu. Aika äkkiä markkinat pisti paikalleen kaverin taas, että sieltä tultiin sitten täällä näkyy tuolta heinäkuun puolivälistä 23 niin postausta, että nyt ollaan niin kuin aika pohjalla, että käytännössä 75% tultiin salkun aiemmista huipuista alas, niin tuommoisessa niin kuin alle puolessa vuodessa 75% alas, niin siinä piti ehkä vähän pysähtyä ja katsoa peiliin, että niin kuin, miten sitä homma nyt oikein meneekään. Ja siellä on tuommoisia aika pahan näköisiä yli 10 000 dollarin tappiopäiviä. Miltä semmoinen tuntuu niin kuin tuossa vaiheessa, kun on pitkään niin kuin koittanut hakea sitä omaa tyyliä, se on jo vähän niin kuin löytänyt ja sitten markkina taas potkaisee päähän.
että ei näin, ei vielä, ei ihan niin kuin, sä et ole vielä valmis tähän. Niin miltä se niin kuin henkisesti tuntuu? Mietin vaan sitä niin kuin kehittyvän treidaajan niin kuin sielumaailmaa tuommoisessa tilanteessa. Eihän siitä kukaan tykkää hävitä, mutta siinä on paljon eroja, miten ihmiset käsittelee sitä, että jotkut saattaa ummistaa täysin silmänsä sille tai ruveta raivoamaan tai jotain. Ehkä itsellä niin kuin se yksi vahvuus on aina ollut se, että se niin kuin pystyy kohtuu hyvin irtautumaan siitä rahasta ja on kohtuu niin kuin itsetietoinen ja vuosien saatossa myös tottuu häviämään. Eli käytännössä se, miten tässäkin tapauksessa niin se treidaaminen lähti kääntymään sitten, oli käytännössä se, että mä vaan tajusin, että tämä ei niin kuin voi jatkua näin, että niin kuin jotain täytyy muuttaa. Omia päätöksiähän ne on, minkä takia mä oon hävinnyt. Sekin on, että jotkut rupeaa syyttää sitten, että kun markkinat oli niin huonot tai jotain, ei kyllä se, että sinä ihan itse, joka ne napit painaa siellä. Mutta ei se ikinä niin kuin helpoksi tuottaa isosti turskaa. Että. Tämänkin jälkeen vielä edelleen. Sä jaksoit painaa eteenpäin, varmaan menit takaisin Excelien ääreen ja hioit sitä strategiaa eteenpäin, niin miten tämä melkein toimiva strategia nyt sitten kumminkin muovautui ihan toimivaksi strategiaksi? No, tämä oli itse asiassa juuri se hetki, missä mä sitten oikeasti tein niistä strategioista omia. Et niin kuin toi alkuvuosi oli aika puhtaasti treidattu niillä strategioilla, mitkä sai näistä palveluista, mitä mä mentorointia vastaavaa maksoin. Mutta mä lähdin sitten viilaan niistä strategioista omat versiot ja mä kävin sitä dataa läpi ja mä sain sen niin kuin luottamuksen ja ymmärryksen, että millä tavalla käyttäytyessään se osake on niin kuin sulle suotuisa, se trade on sulle suotuisa ja minkälaisia tapauksia kannattaa välttää. Ja sitten siihen kylkeen myös sitten suunnittelin sen, että no okei, millä tavalla mun pitää sitä riskiä hallita, minkälaiset positiokoot ja vastaavat, että myöskin toi niin kuin saadaan pysäytettyä toi alaspäin meno. Nimenomaan niin kuin missään nimessä ei halunnut niin kuin räjäyttää sitä salkkua, että sitten alkaisi olla jo aika paljon oppirahoja maksettuna. Miten mieltä sä oot noista tommosista maksullisista kursseista? Että sä oot ilmeisesti käynyt jollain semmoisilla, ja musta tuntuu, että aika moni tämmöinen aloitteleva treidaaja on nähnyt niitä netissä vähintäänkin muutamia, ja yleensä sanotaan, että ne, jotka niitä tekee niitä kursseja, niin ne ei varsinaisesti elä sillä treidaamisella, vaan ne elää sitten niillä kurssien tekemisellä, niin sulla on ilmeisesti kumminkin jotain kokemusta niistä, niin osaatko sä sanoa omaa mielipidettäsi niistä, että onko niistä mitään niin kuin järkeä ja onko vörtti? No sanotaan näin, että varmaan 95% niistä on ei-vörtti. Että kyllä siellä on niin kuin valtaosa siitä tuntuu olevan aika pitkälti vaan niin kuin rahastusta ja koitetaan niin kuin sitä kautta sit saada sitä elantoa, kun ei treidaaminen onnistu. Muutamia harvoja niin kuin hyviäkin on joukossa, mutta kyllä se itsekin muutamat maksulliset opinnot kävin läpi siinä, missä ei oikeastaan saanut yhtään mitään loppujen lopuksi. Niin silloin luuli saaneensa, mutta eipähän siitä mitään voitollista tullut. Jääkö niistä mitään käteen sitten? No aina sä saat pikkusen ainakin uutta näkökulmaa ja vastaavaa, että jos jonkinnäköisiä strategioita sisältyy siihen. Mutta se, että niinku kääntääkö se tietty kurssi tai vastaava sut voitolliseksi, niin kyllä se paljon enemmän muutakin vaatii kuin vaan sen opiskelun, että kyllä sun pitäisi pistää aika paljon lisäpaukkuja siihen sivuun. No mitä tässä kohtaa sitten oikeasti käytännössä tapahtui, kun oltiin tuolla -75% sieltä edellisestä huipusta, niin mitä sen jälkeen kävi? Sen jälkeen homma lähti vähän eri tavalla liikkeelle, että tosiaan niin kun, täällä on niin kun muutamien kuukausien tuottoja, että käytännössä niin kun elokuu 23, niin salkku kasvoi kuukaudessa 83%, syyskuu siellä 31% perään ja vastaavaa, niin vauhdilla lähettiin, mutta toisaalta niin täällä näkyykin, niin siellä tuli itse asiassa ihan sanotaan, että pikku mokakin tuli tehtyä siellä ja päivässä hävisi melkein 40% salkusta. Eli siellä kävi tämmöinen, että mä shorttasin osaketta, joka avasi päivän sanotaan melkein 200% nousuun tai vastaavaa. Mulla oli hyvin leveä stoppi, että käytännössä mun stoppi oli jotain 60% vielä siitä avaushinnasta korkeammalla. Menen koneelle takaisin, niin huomaan, että hups, se stoppi ei ollutkaan paikallaan. Ja se osake on mennyt mua vastaan 160%. Niin siinä hävisi 40% niin kuin salkusta yhteen päivään, mutta käytännössä siinäkin niin mä tiesin, varsinkin kun mulla oli ollut se pari kuukautta siinä niin kuin nousua taustalla, mä tiesin, että ne strategiat kyllä toimii, että oli nyt vaan niin kuin todella kallis oma moka. Se oli pelkästään käyttäjävirhe, että se stoppi ei ollut oikeassa paikassa. Mä muistan vielä
Sä viittasit tästä silloinkin, ja se taisi olla joku semmoinen osake, joka nousi enemmän päivässä kuin montako osaketta niin kuin historiassa on noussut noin paljon yhden päivän aikana. Joo, olisiko vetänyt melkeinpä joku 2000 pinnaa lopulta siitä edellisen päivän sulosta niin kuin siihen päivän huippuun. Että se jatkoi vielä ylöspäin paljon siitä, kun mä suljin sen. Okei, eli siinä olisi voinut käydä hassusti kyllä. Sitten, jos sä et olisi käynyt koneella. Ja siinä on myös yksi mikä on monilla voi olla, että he vähän niin kuin kostotreidaa ja vastaavaa ja umistaa silmänsä tietyllä tavalla, että kun sä oot niin paljon miinuksella, niin sä et niin kuin halua sulkea sitä, koska tämä on just tämmöinen, sanotaan nämä mun strategiat on tämmöisiä niin kuin mean reversion strategioita, eli pohjautuu siihen, että palataan aina sinne johonkin keskiarvoon sillä hinnalla, niin mitä kauempana se on ja mitä korkeammalle se on noussut, sen parempi treidihän se on vaan joka hetkellä, että joku olisi saattanut siinä vaiheessa mennä ihan lukkoon ja pitää sen sitten päivän loppuun ja hups, olisikin ollut nollilla se salkku. Mutta siitä selvittiin ja tuossa on käytännössä niin kun sen vuoden 2023 loppuun asti suunnilleen toi tuottokäyrä, eli käytännössä siitä päästiin sitten, jos salkku kävi täällä heinäkuun puolivälissä pohjilla 12 400 oli se mitä se oli tarkalleen siinä, niin vuosi päästiin lopettamaan tuolla niin kuin 100 tonnia salkussa meni rikki tuolla joulukuun 22. päivä. Ja älyttömiä tuottoja onnistui kyllä saamaan myöskin tuossa loppuvuonna justiinsa, että tuolla näkyykin toi marraskuu viime vuodelta, niin siinäkin 80 pinnaa ja sitten se salkku oli vähän isompi, että puhuttiin, että niinku 35 tonnia melkein niinku kuukauteen tuli tuottoa. Et mielenkiintoista matkaa sieltä pohjilta, mutta kyllä se siinä sitten lopulta lähti kääntyä sen heinäkuun jälkeen. Tuossa kuitenkin näyttää siltä, että sä uskalsit ehkä loppuvuodesta vielä niin kuin isontaa positiokokoa kuitenkin, koska alkoi tulemaan noin isoja tuottoja siinä loppuvuodesta, aika näin? Joo, ja siis mulla on aina ollut se niin kuin se position koko, niin se on suhteessa salkkuun niin kauan kuin ei tule ongelmaksi, että vaikka likviditeetti ei osakkeessa riitä, niin, ja se valtaosassa kerroista ei ole vielä niin kuin se keissi. Eli käytännössä siitä strategian tuottoisuudesta riippuen, niin mulla on määritelty, että kuinka paljon mä riskeeraan siitä mun salkusta siihen per trade, jolloin jos tuplaa salkun, niin sitten tuplataan positiokot samalla. Joo, eli se on aika niin kuin selkeä lineaarinen kasvu ja se voi olla niin kuin aika pelottavaakin sitten taas niin kuin psykologisesti siinä mielessä, että jos on tottunut katsomaan sitä 20 tonnin salkkua, sitten sulla onkin yhtäkkiä 100 tonnin salkku, eli ne on käytännössä 5 kertaa isompia ne treidit, eli ne tappiot on 5 kertaa isompia, ne voitot on 5 kertaa isompia, niin miltä se tuntuu sitten noin lyhyessä ajassa, kun se muuttuu noin dramaattisesti? Tämä on just, että eri treidaajilla ja henkilöillä on niin kuin omat vahvuudet ja heikkoutensa. Et mulla on nimenomaan ehkä semmoinen oma vahvuus on se, että mä näen sen, mä en ajattele sitä niin kuin trade-salkussa olevaa rahaa niin kuin rahana. Se on mukamas leikkirahaa, pelimerkkejä. Se on sitä, mitä mä niin kuin, pelaan siellä ylöspäin mun strategioilla. Jos mä rupeisin ajattelemaan jotain, että no tuolla meni 19 tonnia melkein päivään, että sillähän saa melkein jonkun halvan uuden farmariauton perheelle ostettua, että jos sä jäät silleen niin kuin miettii niitä, että mitä tämä tarkoittaa niin kuin oikeassa elämässä, tämmöinen rahasumma, niin se on paljon hankalampaa, että mä pyrin irtautumaan siitä niin kuin rahasta. Ei se helppoa aina ole, ja varmasti jos kasvu jatkuu samanlaisena, niin jossain vaiheessa voi alkaa sitten oikeasti vaikka kädet tutisee. Sitten ehkä pitää hidastaa sitä kasvuvauhtia tai jotain, mutta ainakaan vielä ei ole sellaista ongelmaa ollut. Kyllä, mä itse ainakin voisin kuvitella niin, että jos ottaa tämmöisen ison tappiopäivän, niin vaikka seuraavana päivinä olisi tyytyväinen jo pienempäänkin voittoon, jotta sitä niin kuin isoa tappioa saadaan kurottua kiinni, mutta sä oot niin kuin selkeästi pysynyt siinä sun omassa strategiassa ja se menee joko sinne stoppiin, tai sitten sun taisi olla näin, että sä suljit ne käytännössä vasta päivän päätteeksi ne treidit. Valtaosa kerroista juuri näin. Ja tämä on myös taas, niistä strategioita on tosi erityyppisiä. Jotkut tykkää, että ne skalppaa, että niillä on korkeintaan minuutin mittaiset treidit, mutta mulla ne on yleensä sitten, jos ei nyt stoppi osu, niin käytännössä se on helposti sen koko päivän se treidi siellä ja sitten päivän lopuksi vasta suljetaan. Joo, eli missä vaiheessa yleensä päivää sä lähdet avaamaan noita treidejä, että jos ne on tommosia niin kuin erittäin supervolatiileja lappuja, joihin sä yleensä lähdet mukaan, niin onko se heti silloin päivän alussa vai onko se ensimmäisen tunnin, 2 tunnin aikana vai milloin se yleensä aukeaa sun treidi? Käytännössä mulla on muutamia strategioita, jotka on pre-markettiin ja Jenkkien pre-marketti aukeaa Suomen aikaa niin kuin 11.
Et siinäkin niin kuin voi tulla joitakin jo siinä aamupäivän aikana, mutta sitten avauksesta tulee tiettyjä treidejä, eli 4:30 Suomen aikaa, varsinkin jos joku osake avaa niin kuin todella kovaan nousuun, 200 pinnaa vaikka korkeammalla kuin edellinen sulku. Mutta sitten päivän sisälläkin on tiettyjä strategioita, mitä mä treidaan, et vaikkapa jos joku osake nousee puoleen tuntiin hirveästi ylöspäin, 40 pinnaa, 50 pinnaa ylöspäin, niin mä saatan iskeä siihen. Tai jos joku osake on muuten vaan niin kuin mennyt päivän aikana pikkuhiljaa ylös ja on vaikka 150 pinnaa noussut päivään, niin sitten mulla saattaa olla tämmöisiä backside setuppeja, että kun se alkaa oikeasti näyttää sitä heikkoutta, niin mä isken siihen niin kuin toivottavasti laskuun, joka sitä nousua sitten seuraa. No kuulostaa siltä, että sulla on niinku useampia strategioita, että sä et tavallaan yhdellä samalla ainoalla tikkaa näitä tuottoja, vaan että vähän niin kuin luovit ja sovellat aina sitten niinku tilanteeseen sopien, että millä strategialla lähdetään liikkeelle. Joo, juuri näin, että tällä hetkellä taitaa olla semmoinen 6 strategiaa, mitä mä treidaan ja se on niin kuin osa sitä taustatyötä, että mä jatkuvasti pyrin lisäämään strategioita siihen pelikirjaan. Mitä enemmän sulla on strategioita ja mielellään strategioita, jotka ei korreloi hirveästi toistensa kanssa, niin sen tasaisempaa tuottokäyrää sä tulet saamaan. Et niin kuin ihan alussa mulla oli ehkä vaan 1 tai 2, mitä mä treidasin. Nyt mulla on se 6 ja käytännössä tässä matkan varrellakin mä oon sit muutamat vähän heikommat jättänyt pois matkasta. Et se on niin kuin osa sitä taustatyötä, mikä tapahtuu markkinaan ulkopuolella, että niitä strategioita kehitetään. Miten sitten huomaatko jo nyt, sulla on ehkä dataa vasta nyt näistä toimivista strategioista vähän lyhyeltä ajalta, mutta huomaatko että jotkut strategiat tulee niin kuin heikommiksi, että periaatteessa sitä ei löydy enää sitä edgeä, mitä niistä ehkä jossain vaiheessa löytyy? Kyllä näin tapahtuu myöskin ja siihen niin kuin backtestaukseen mulla on historiadata tuolta vuoden 2019 alusta asti, että on siinä niin kuin just semmoinen yli 5 vuotta tai 5 vuotta suunnilleen niin dataa, mutta kyllä ne markkinat elää. Oli se ihan erilainen se koronamarkkina versus sitten joku karhumarkkina ja se näkyy myös siinä backtestauksessa, että tietyt setupit on toiminut paremmin sitten niin kuin tietyn tyyppisissä markkinoissa. Ja kyllä jotkut on myös niin kuin, että jos joku strategia tulee hirveän tunnetuksi laajalle yleisölle, niin sitten kun siinä alkaa olemaan niin kuin enemmän treidaa sitä samaa strategiaa, niin tietyssä vaiheessa se niin kuin edge alkaa häviämään sieltä ja ne saattaa, niin kuin, se tuottoisuus saattaa niin kuin hävitä kokonaan, jolloin markkinasta tulee periaatteessa niin kuin tehokkaampi. Joo, eli myös tästä syystä niin sä et pysty hirveän tarkasti avaamaan näitä sun omia kehittämiä strategioita, jotta muut ei ala käyttämään niitä ja vie ikään kuin sitä tehoa siitä strategiasta pois. Juuri näin, kyllä. Okei, nyt ollaan vuoden 2023 lopussa. 2023 oli niin kuin hyvä vuosi, mutta sielläkin oli joitain näitä stipulia kuitenkin niin kuin pitkin vuotta. Joten nyt jos mennään vuoteen 2024, niin miltä se on näyttänyt sitten tuolla salkkujen tuottojen suhteen? Joo, ja katsotaan silleen niin kuin sitä 2024, niin käytännössä sieltä vuoden 2023 pohjilta, eli 2023 heinäkuun puolivälistä. Salkku oli silloin sen 12 400, ja tämä vuosi lähti liikkeelle, täällä oli käytännössä, niin oli alkuun vähän nousua, sitten mentiin niin kuin vähän yli kuukauden verran vähän sivusuunnassa, oli isompia tappioita ja sitten taas voittoi. Ja kyllä tänäkin vuonna otettiin siinä sitten niin kuin melkein 50 pinnaa drawdownia, eli käytännössä tuolla näkyy, kuukausitasolla näkyy tuolla miinuksia helmikuu, maaliskuu, eka -8, sitten -31 pinnaa, ja ne on niin kuin kuukauden alusta loppuun, että käytännössä mä kävin vielä niin kuin vähän siellä niin kuin korkeammallakin, että loppujen lopuksi niin tosiaan puolet hävisi niin kuin salkusta siitä, missä se kävi huipulla ja tuli alaspäin, että siinä oli taas yksi semmoinen kohta, missä piti pikkusen pysähtyä ja katsoa, että niin kuin, miten tämä homma nyt menee, miten nyt varmistetaan, että tämä ei niin kuin jatku alaspäin, ja tästä tuli tämmöistä niin kuin lyhyttä tähdenlentoa, joka laskeutuu alas, mutta sieltä sitten löytyi taas se perussysteemitreidauksen niin kuin fundamentit ja ne strategiat, ja alkoi vaan pieniä viilauksia, mutta sieltä taas jatkuu. Siellä oli sitten niin kuin huhtikuussa onnistui heti tekemään tuommoiset 72 pinnaa salkulle, ja siitä ne lopulta sitten niin kuin tosiaan kumuloituu ne tuotot, niin pääsi tuossa tämän vuoden heinäkuussa sitten heinäkuun puolivälissä postaamaan, että käytännössä tasan vuoteen niin yli 3000 pinnaa tosiaan tuli tuottoja.
sieltä 12 400 oli se salkku siinä pohjilla ja käytännössä yli 300 tonnia on sen jälkeen tullut nettovoittoja tahkottuu sille. Toi on yksi hurjimmista tuottoprosenteista ja myös absoluuttisista dollarimääristä tuotoista, mitä niin kuin itse on nähnyt tälleen ja myös todistanut, että se on oikeasti tapahtunut. Me katsottiin tuossa sun tradeaus-tiliä aikaisemmin ja todennettiin, että näin on oikeasti myös tapahtunut. Onneksi olkoon hurjat tuotot kyllä, että harvoin näkee noin huikeita menestystä. Joo, kiitos. Se on monesti on kuullut myös joiltakin niin kuin tämmöisiltä, sanotaan menestyneiltä treidaajilta, ehkä tässä Jenkki small cap skenessä, missä itse on enemmän, niin että siinä saatetaan tehdä niin kuin pari vuotta sellaista pientä tappioa tai sivusuuntaa, mutta sitten kun homma lähtee rullaamaan, niin periaatteessa siinä pystyy potentiaalisesti niin saamaan niin kuin korko korolle efektillä aika mielenkiintoisia tuottoprosentteja aikaiseksi. No jos katsoo vielä tuottograafia tuossa, niin tuo näkyy tosiaankin, että muutamia tämmöisiä nopeita dippejä alaspäin. Johtuuko se vaan siitä, että tuo salkku kasvaa niin suureksi, että muutamakin peräkkäinen tappiollinen päivä tekee tuommoisen kuopan tonne vai mistä noin johtuu? No käytännössä prosentuaaliset drawdownit edelleenkin tulee olemaan lähellä ehkä samanlaisia prosentteja, koska mä koko ajan skaalaan sitä mun positio koko ylöspäin. Sitten niin kuin käytännössä mun tradeaus-tyyli on sellainen, että ensinnäkin mulla on kohtuu isot positiokoot ja sitten mulla on aika leveät stopit. Et mä tiedän, että monet saattaa treidata silleen, että he riskeeraa siitä omasta entristänsä ehkä sitten 2 pinnaa suuntaan tai toiseen tai jotain. Mulla se saattaa olla vaikka 100 pinnaa, että niin kuin jos mä laitan 20 tonnisen position ja jos se osuu stoppiin, niin se on -20. Onko se niin volatiili lappu, että sen takia sulla on leveämmät stopit vai onko sulla vaan niin vahva näkemys siitä, että mihin se lappu on menossa vai minkä takia sä pidät, kun yleensä puhutaan jotenkin, että pitäisi pitää nimenomaan tiukat stopit, jotta ei tee ihan hirveästi persinettoa, niin minkä takia sä oot päätynyt tämmöiseen leveämpään ratkaisuun? Se on hyvä, kun sanoit, että usein mainitaan ja ohjeistetaan, että pidetään tiukat stopit ja sitten annetaan voittoja juosta ja vastaavaa. Just näin. Mikä tahansa tämmöinen yleinen viisaus sulla on, niin mä haluan testaa sen datalla. Ja käytännössä ainakin sen tyyppinen tradeaus, mitä mä teen, niin yksinkertaisesti, jos mä teen ne backtestit ja mä testaan vaikka, että no jos mä pitäisinkin vaikka 5% se stopin, enkä vaikka 50 tai 100, niin se erityisesti niin kuin se voittoprosentti tippuu niin huomattavasti, koska ne on volatiileja lappuja, niin kyllä ne semmoisen pikkupiikin vähintäänkin siinä tekee. Käytännössä mä shorttaan semmoisia yrityksiä ja semmoisia osakkeita, jotka on noussut lyhyessä ajassa todella paljon. Siis yleensä puhutaan, että yli 100% vuorokauteen. Niin kyllä ne keskimäärin siitä tulee sitten siihen päivän loppuun alas. Mutta ne saattaa siinä välissä vetää vaikka 50 pinnaa vielä ylöspäin. Ja tämän tyyppiset strategiat ja tämän tyyppinen tradeaus, niin kun, että siinä niin kun maksimitappiot on isoja, mutta totta kai niin kun voisihan sitä panostaa vähemmän, jolloin ne maksimitappiot olisi pienempiä, mutta käytännössä silloin sä et ihan samanlaisiin prosenttituottoihin myöskään pääse. No nyt kun tässä ollaan käyty sun lyhyttä tradeaus-historiaa läpi ja nyt ollaan nykypäivässä, niin miltä se sun normaali treidipäivä näyttää? Sanoit, että nyt kun sä oot vanhempainvapaalla, niin voinut ilmeisesti ainakin vähän enemmän kököttää sitten sen tradeauksen ääressä, niin mitä sä niin kuin oikeastaan käytännössä teet päivittäin? Se on ihan hyvä kysymys ja mä luulen, että valtaosa odottaisi, että se on sitä, että kykitään vaan siinä niin kuin näytöillä ja odotetaan sitä ja katsellaan eri chartteja sieltä, että mikä liikkuu ja miltä näyttää. Mä treidaan tämmöistä niin kuin systeemitreidausta, niin käytännössä se, mitä mä teen, on se, että kun mä oon saanut ne setupit kehitettyä ja backtestaukset tehtyä, niin sit mulla on softat, käytännössä mä käytän Trade Ideas nimistä softaa, johon mä konfiguroin ne mun setupit, eli kun ne tietyt asiat markkinoilla tapahtuu, niin mä saan sieltä hälytyksen. Eli käytännössä mulla on langaton kuuloke korvalla, jotta mä kuulen hälytykset. Mä saatan kotona puuhailla jotain, vaikka vähän urheilla tai olla lasten kanssa siinä tai vastaavaa. Ja kun mä kuulen hälytyksen, niin mä menen koneelle. Jos kaikki näkyy vihreänä siinä hälytysikkunassa, niin käytännössä mä pistän treidin sisään. Mä laitan stopin paikalleen. Ja valtaosa näistä on tosiaan, että mä suljen ne sitten päivän päätteeksi, joten en laita mitään profit targetteja sinne.
Sitten mä menen taas puuhailemaan niitä asioita. Voi olla, että vilkaisen kännykästä välillä TradingView-softalla, että miltä se nyt näyttää, mutta ei sitä tarvitsisi, koska siis se on tälleen tosi simplifioitu se treidaus, että siinä ei niin kuin hirveästi tosiaan tuijotella screenejä. Monta kertaa tunnissa tulee oikeasti katsottua kännykällä, että mitä siellä tapahtuu? Jos siellä on iso positio, niin kyllä sitä tulee. Ihan niin irtautunut siitä rahasta ja tekemisestä mä en ole. Mutta sanoit, että sä teet kumminkin ihan sellainen manusti, että sä käyt itse klikkaamassa, että sitten siinä vaiheessa, kun kaikki näyttää vihreätä, niin sä pistät kumminkin itse sen treidin sisään, että sulla ei ole mitään niin kuin robottia tai mitään muuta automaatiota. Siis, ja jos puhutaan niin kuin algoritmitreidaamisesta, niin käytännössä nämä mun strategiat olisi täysin niin kuin treidattavissa algoritmeilla. Eli ainoa ero minun ja jonkun algoritmitreidaajan välillä on se, että mulla ei ole sitä algoritmia siellä pyörimässä, joka tekee ne napinpainallukset. Mä käyn painamaan ne itse. Miksi näin päin? Mä tykkään, no ensinnäkin niin se vaatisi sen tietyn aloituksen siihen. Mä en varmaan itse rupeisi opettelemaan sitä koodausta ja kaikkia softien rajapintoja ja vastaavia, ja että mun pitäisi palkkaa siihen joku. Ja kuin hyvin mä luotan sitten, että ei ole tullut bugia sinne niin kuin algoritmeihin ja vastaavaa. Että kyllä siinä on niin kuin, ainakin tällä hetkellä mä tykkään sitten itse tehdä sen, että siinä on se oma luotto siihen niin kuin tekemiseen. Onko sulla mitään niin kuin semmoista ikään kuin, katsotko manuaalisesti sillä tavalla, että jostain syystä et lähtisikään siihen mukaan? Vai kun äsken sanoit, että jos siinä Trade ID:ssä softassa kaikki näkyy vihreällä siinä on sun strategiassa, niin silloin painat nappulaa. Et mieti mitään muuta. Juuri näin. Aina painetaan. Kyllä. Siis se on ne on hyvin harvinaisia tilanteita, että mä en ottaisi sitä tradea. Tämäkin on ehkä sitä niin kuin osa sitä mun kehittymistä tradeajana, että kun mä lähdin tähän vuoteen, niin se oli käytännössä, että se oli melkein pelkkää sitä systeemitreidausta. Nyt mulla mä otan joitakin myös niin kuin discretionary tradeja, eli että niihin mulla ei ole välttämättä strategioita. Ne voi sivuuttaa niitä samantyyppisiä niin kuin hintaliikkeitä, mutta et ei ole puhtaasti kehitetty strategiat. Mä saatan ottaa semmoisia tradeja. Saatan myös päätyä manageroimaan ehkä jotain systeemitreidiä niin, että mä kotiutankin vähän voittoja tai mä suljen sen ennen kuin se osuu sinne stoppiin. Ja nämä on ehkä sellaisia, että ne tulee enemmän siitä, kun mäkin olen ottanut nyt joku yli 1200 tradea tämän systeemitreidausmatkan aikana, niin kyllä siinä alkaa oppia, että miltä ne näyttää ne niin kuin tietyn tyyppiset hintaliikkeet ja mitä siinä voisi olla odotusarvona. Mutta mä myös seuraan sitä sitten kuukausittain käyn läpi, että mitä se näyttää se data, että mun olisi pitänyt tehdä tässä kuussa ja mitä mä oikeasti tein. Ja jos siellä on niin kuin eroavaisuuksia, niin teikö mä ne omat päätökset, oliko ne parempia kuin se systeemi vai huonompia. Ja oikeastaan aina kun mulla on ollut näitä pahempia tappioputkia, ja jos mulla on pitänyt pysähtyä miettiä ja katsoa, että miten tämä homma tästä hoituu, niin aina se on päätynyt siihen, että nyt siivotaan se kaikki systeemin ulkopuolinen tekeminen pois, koska ne systeemisetupit ja treidit, ne on historiadatan pohjalta, ne pitäisi olla niin kuin varmasti tuotollisia kokonaisuutena ainakin ne kaikki setupit. Okei, toi on hyvin vahvasti niin kuin systeemipohjasta ja niin kuin sanoit, niin algoritmit vois hoitaa tuon sun tekemistä. Tietysti niin kuin se kysymys tulee se, että nyt kun ollaan tässä nykypäivän tekoälymaailmassa, niin miten niin kuin tekoäly ja niin kuin algoritmikehittäjät ja algoritmikehitys ylipäätänsä ei ole ikään kuin syönyt sitä etua pois markkinoilta niin, että sä löydät tuollaisia strategioita, jotka toimii noinkin hyvin? Se on ihan hyvä kysymys ja varmaan kun mennään tarpeeksi paljon eteenpäin, niin se alkaa se niin kuin etke häviämään sieltä, mutta ainakaan vielä näin ei ole käynyt ja mä sanoisin, että se, että mä keskityn tuohon niin kuin jenkkien pikkufirmoihin ja pikkufirmoista puhutaan sitten, ne on niin kuin aina alle 100 miljoonaa market cap, välillä ne on vaikka 5 miljoonaa market cap, ne on niin kuin ihan pikkupuljoja, niin käytännössä tämmöisillä isommilla tekijöillä, vaikka hetkerahastot ja vastaavat, niin ei ne kiinnosta niitä, kun siellä ei ole likviditeettiä heille oikeasti tehdä kunnolla rahaa. Niin se on niin kuin lähinnä se yksi syy, minkä takia siellä on niinkin pitkään säilynyt todella helposti saatavissa. Aina on vähän, kannattaako sanoa, että on helppo saada jotain tuottoja. Markkinat kyllä varmasti aina
pistää markoon sellaiset kaverit, kun niin erehtyy sanomaan, mutta et siellä on paljon helpommin saatavilla sitä edgeä kuin jossain indeksitasolla tai noissa megakäpeissä. Me täällä Traders Clubin puolella usein katsotaan fundaa ja markkinaa tavallaan analysoidaan sitä kautta, sitten sen jälkeen siihen vielä tavallaan höysteeksi ja lisäksi laitetaan tekninen analyysi ikään kuin päälle, niin sitten yritetään sitä kautta saada se paras mahdollinen lopputulos. Niin käytätkö sä fundaa näissä firmoissa, mitä sä lähdet treidaamaan, vai onko se pelkästään teknistä analyysiä, vai onko se niinku kumpaakaan näistä, että mistä se niinku kumpuaa se sun tekeminen? Mä sanoisin, että varmaan 95% vähintäänkin siitä on ihan vaan teknistä analyysiä, jos puhutaan silleen, että mä analysoin hintadataa, joka sisältää niin kuin volyymin ja hintaliikkeen. Melkein kaikki perustuu siihen. Mä katson myös joitakin siihen yritykseen liittyviä numeroita, kuten mikä floatti silloin, eli paljonko on vapaana olevia osakkeita, millä voidaan käydä kauppaa. Jos sulla on, niin kun puhutaan nanoflouteista, että sulla on alle 1 miljoonaa osaketta sillä yrityksellä niin kuin kaupankäynnin kohteena, niin ne liikkeet on muun muassa niin kuin huomattavasti rajumpia kuin sellaisella yrityksellä, jolla on vaikka 10 miljoonaa osaketta siellä niin kuin markkinoilla käytännössä. Ja sitten voi kiinnostaa vaikka, että onko siellä paljon institutionaalisia omistajia sillä yrityksellä ja vastaavaa, mutta ei mulla sitten suoranaisesti, niin kun yleensä mä en edes tiedä, minkä niminen firma se on, mitä mä shorttaan. Et mä näen sen niin kuin yleensä 4-kirjaimisen lyhenteen siinä ja se on se info, että jos mä jotain niin kuin muuta infoa lähden siitä katsoa, niin välillä saatan katsoa vaikka, että onko heillä rekisteröitynä jotain dilutointimahdollisuuksia, voiko he tehdä osakeanteita vastaavia, jotka yleensä käytännössä romauttaa se osakkeen ja olisi minulle suotuisia. Niin tämän tyyppisiä, että paljon on semmoisia, että siellä on vähän niin kuin piilotettu agenda ja ne saattaa olla vähän manipuloitu ne osakenousut, että se saadaan tiettyä hintaa, että voidaan tehdä sitten osakeanti ja firma saa kerättyä rahaa ja saadaan mielenkiintoisia liikkeitä aikaiseksi. Okei, no mikrokäppejä, millä sä yleensä käyt kauppaa tai small cappeja vähintäänkin, niin minkä takia ne nousee sitten tuommoisia 100 tai 200% päivässä noi osakkeet, joita sä lähdet shorttaamaan? Yleensä siellä löytyy joku uutinen taustalla. Yleensä kun niitä uutisia käy tarkemmin läpi, niin ne on lähinnä vaan PR, millä sitä koitetaan pumpata sitä osaketta ylös. Ehkä siellä vaikka haluaa omistajat myydä omat osakkeensa vähän korkeammalla hinnalla. Siis valtaosa näistä firmoista, joita mä treidaan, niin valtaosa niistä on varmaan muutaman vuoden sisään menossa konkurssiin. Ne on niin kuin lähes kaikki sellaisia, että se osakekurssi vaan menee alaspäin. Ne on valtaosin tappio tekeviä firmoja. Kyllä. Et yleensä tulee vaan katsottua justiinsa vaikka, että kuinka kauan heillä käteinen riittää, että pitääkö heidän kohta tehdä osakeantia, että niin käteinen loppuu kesken. Siellä on esimerkiksi just semmoisia, että on joku PR, että kirjoitetaan vaikka jostain lääketieteellisistä testeistä ja jätetään mainitsematta vaan niissä uutisissa ne huonot asiat ja sitten koitetaan hienoilla sanoilla ja teksteillä saada se kuulostaa siltä, että sitten saadaan perustuulipuku kanssa ostaa se osake 200 pinnaa ylöspäin. Kaiken tämän perusteella kuulostaa siltä, että sä oot enemmän koko ajan siellä shorttipuolella, eli kun normaalisti sijoittajat kumminkin panostaa sen suhteen, että se kurssi lähtisi ylöspäin ja sitten istutaan kyydissä ja sitten kun se on noussut, niin myydään pois, mutta sä oot nimenomaan siellä jengissä, jotka toivoo, että kurssi laskee ja sitten sä hyppäät vähän alempana pois kyydistä, jolloin sä teet sitten tuottoa sen laskun verran, niin minkä takia sä oot nimenomaan tähän shorttaamiseen päätynyt? Mun alkumatkalla mä longasin. Muun muassa se ensimmäinen treidivuosi, jossa se yksi salkku räjätettiin, niin longasin. Ja oli vähän huono kokemus. Se ei ollut ehkä ihan paras, mutta käytännössä niin kun, silloinkin mä olin ehkä vähän enemmän siellä niin kun, small tai microcap puolella. Ja kun valtaosa niistä yrityksistä on vaan niin kun semmoisia firmoja, mitkä menee konkurssiin, niin käytännössä niin kuin se keskimäärin se liike, jos puhutaan, että osakemarkkinat menee keskimäärin ylöspäin, mutta nämä osakkeet menee keskimäärin alaspäin, niin sieltä on haastavampaa löytää yhtä tuottoisia longipuolen setuppeja kuin näitä shorttipuolen setuppeja. Että se niin kuin ajoi mut siihen. Et ensimmäisenä treidivuonna ajattelin, että en ikinä tule shorttaamaan, että kuulostaa ihan hirveältä hommalta, että niin kuin tappiot on niin kuin rajattomat, koska se osake voi mennä kuinka paljon vaan sua vastaan ja todennäköisesti sä voit vaan tehdä sit paljon vähemmän per trade, niin kun alaspäin on kuitenkin tuottopotentiaali niin kuin rajattu. Mutta siellä vaan on niin paljon enemmän
backtestauksen pohjalta sitä edgeä siinä shorttipuolella, kun puhutaan näistä small- ja microcapeista. Eli käytännössä vaan niin kuin tunnet markkinan, että kun sä lähdet sinne niin kuin sohimaan, niin mieluummin ollaan siellä shorttipuolella, koska se vaan nyt vaikka sun analytiikan mukaan toimii paremmin. Että sitten jos miettii aloittelevaa treidaa, niin helposti ehkä just lähdetään vaan kokeilemaan vähän kaiken näköisiin lappuihin, että ei välttämättä oikeastaan tiedetä, että mitä treidataan just milläkin hetkellä. Juuri näin. Nämä on vielä niin sanottuja tämmöisiä hard to borrow, tämmöiset nämä osakkeet, että käytännössä myös jää paljon tradeja ottamat, koska ei löydy lainattavaksi niitä osakkeita. Et niitä on sitten, ja muutenkin niin kun, jos on tottunut siihen, että kaupankäyntikustannukset on toimeksianto muutama euron tai jotain, niin mä maksan sen lisäksi vielä sen, että mulle hankitaan ne osakkeet ja mä lainaan ne siksi päiväksi. Ja se voi olla niin kuin tänäkin vuonna, niin en muista tarkkaa summaa, mutta yli 50 tonnia maksanut näitä niin kuin low-gate-kustannuksia, että etsitään se osake mulle ja mä saan sen jälkeen sitten niin kuin shortata. Et ihan vaan tämmöinen niin kuin lisäkulu, mikä sieltä tulee. Se on aika kova, että silti, niin kuin, jos mä oletan, että niihin tuottoprosentteihin oli laskettu kumminkin kulut mukaan, niin jos sieltä on vielä lähtenyt sitten noin 200 tonnin loppukassasta vielä se 50 tonnia niin kuin kuluihin, niin toihan olisi vielä törkeämpi toi tuottoprosentti. Nyt saatiin vaan tuonne maltillinen 3000% tuohon otsikkoon. Joo, jos puhuttaisiin niin kuin, bruttotuotoista, niin ne luvut on huomattavasti isompia. Että, joo, ne nettotuotot oli näytöllä, ne perustuu siihen, mitä se salkun saldo on ollut aina kuukauden lopussa. Et siitä on sitten nämäkin kustannukset poistettu. Mut joo, ne on isoja kustannuksia, mutta se ehkä osittain kertoo siitä, että kuinka paljon siellä on sitä positiivista odotusarvoa tarjolla, koska mäkin olen valmis maksaa vaikka välillä pari prosenttia niin kuin osakkeen hinnasta pelkästään näitä niin kuin shorttauskustannuksia. Eli kun trade lähtee liikkeelle, mä olen valmiiksi 2 pinnaa tai 3 pinnaa tappiolla. Se on aika hauska, koska normaalisti musta tuntuu, että varsinkin suomalaisessa sijoitusskenessä ja keskustelussa totta kai kulut pitää minimoida, jotta se tuotto on mahdollisimman hyvä, mutta vaikka sä maksat sillain ehkä normaalisijoittajan korvaa aika törkeitäkin kuluja, niin silti voi päästä noinkin koviin tuottoihin. Joo, kyllä juuri näin. Että tässä oli just muutama viikko sittenkin yksi trade, missä niin ennen kuin pääsin edes shorttia laittamaan, niin yli 2 tonnia piti maksaa siitä, että mä sain ne osakkeet. Saako sen itse päättää siinä vaiheessa, että ottaako sen treidin vai tuleeko ikään kuin annettuna se kustannus sitten myöhemmin? No, käytännössä sä pyydät tarjouksen niistä osakkeista ja sä saat sen tarjouksen, että sun ei tietenkään tarvitse hyväksyä sitä tarjousta, mutta sitten kun sä oot hyväksynyt, niin se raha on mennyt jo. Sen jälkeen on vielä se päätös, että onko se trade vielä siellä, että otaks mä sen treidin. Että niin kun joskus tulee myös maksettua nämä lisäkustannukset ja sitten ei otakaan sitä tradea. Että ne on tämmöisiä ylimääräisiä kustannuksia sitten niissä tapauksissa. Me ollaan nyt pystytty hyvin visualisoimaan sitä mielessä, että miltä tämä sun trade-päivä näyttää, mutta miltä se trade-setup sitten näyttää, että mikä se on se sun man cave, missä sä oikeastaan kökötät. Itse asiassa et kökötä niin paljon, koska sulla oli ne napit korvissa ja sitten sä oot vaan korvanappiin tiedon, että nyt pitäisi painaa nappia. Niin miltä se näyttää se huone tai trade-setup? Joo, siihen on muutama näyttö on tullut lätkästyä siihen viereen, että saa erinäköistä informaatiota ja jos vähän purkaa tuosta noin, niin käytännössä tämä alakulma, mikä täällä on, niin täällä on ne mun hälytykset niille setupeille ja täällä näkyykin värikoodausta. Eli käytännössä täältä mä käyn sitten katsomassa, kun mä kuulen sen hälytyksen ja se hälytys vielä kertoo mulle, että mikä strategia, mikä setuppi siellä on nyt triggeröinyt, niin mä näen sen täältä näin, että onko se vihreä rivistö. Mä klikkaan siitä, niin mä saan myös tänne niin kuin ne chartit siitä yrityksen tietoa, ne uutiset ja sitten tää on vielä linkattu esimerkiksi tuohon välittäjän softaan, jolla mä teen sitten toimeksiannot, niin käytännössä se syöttää automaattisesti sinne sen osakkeen nimen. Jää taas yksi vaihe pois, kun ei tarvitse näppäillä sinne sitä osakkeen lyhennettä. Sitten löytyy tuolta oikeasta yläkulmasta ehkä semmoinen tutumpi softa monelle, eli TradingView. Siellä pidän näkymää niistä sen hetken niin kuin kiinnostavista osakkeista tai sellaisista, missä mulla on positio. Löytyy myös Bookmappi. Se on vähän ehkä enemmän semmoinen HC-työkalu, että se näyttää käytännössä paljonko siellä on tilauskirjassa tai
kaupankäyntikirjassa, paljon siellä on niin kuin, tarjouksia ja myyntiordereita eri hintatasoilla, ja sieltä saa muutamaa analyysiä, mitä ei muualta saa, koska tämä Bookmappi sitten taas analysoi niin sanotulla tick-datalla, eli käytännössä jokainen kaupankäynti yksittäinen on siinä sisällä, kun jos TradingViewllä esimerkiksi teet, niin se on esimerkiksi minuuttitasolle aggregoitu se data. Bookmapissa se on niin kuin tick-data-tasolla. Eli minkälaisia päätöksiä sä teet ton datan perusteella sitten? Mulla on siis, pystyisin treidaamaan näitä setuppeja puhtaasti systemaattisesti, ilman että mä teen päivän sisällä mitään lisäpäätöksiä. Silloin mä en oikeastaan tarvitsisi näitä. Ja myöskin, että jos mä en ottaisi mitään systeemien ulkopuolella. Mutta sitten jos mä otan systeemien ulkopuolella tradeja, tai jos mä haluan pikkusen koittaa tiristää niin kuin lisätuottoa niistä mun systeemisetupeista, niin mä seuraan tuolta semmoisia niin kuin erinäköisiä tietoja siitä vaikka, että onko meillä enemmän ostajat vai myyjät liikkeellä siinä osakkeessa, onko siellä tietyillä hintatasoilla ehkä selkeitä vastuksia, esimerkiksi siellä yleensä näkee niin kuin tasa-dollariluvuissa, niin kuin, että siellä on paljon joko ostajia ja myyjiä odottamassa, ja sä niin kuin näet sen tosta, ja yleensä se sitten niin kuin, muuttaa suuntaa se esimerkiksi se osake siitä, niin mä saatan vaikka, jos ollaan menossa alaspäin, eli minulle suotuisaa, mä saatan ottaa pikkusen voittoja taskuun siinä kohtaa sillä oletuksella, että se varmaan pikkusen lähtee ylöspäin, ja niin kuin tämmöistä vähän lisäinformaatiota niihin osakkeisiin nähden. Kun mä en ole kuitenkaan screeneillä koko aikaa tuijottamassa, niin tuosta mä näen vähän niin kuin se historiadata, että miten se on nyt viimeisen tunnin tai kaksi, mitä siellä on niin kuin tapahtunut oikeasti siellä niin kuin läpimenneiden tilausten tasolla. Onko sulla ollut enemmänkin kuin nämä tässä? Vai onko sitten tämä on niinku semmoinen tavallaan survival of fittest-tyyppinen, että nämä on ne, mitä sä nyt tällä hetkellä käytät, että paskemmat softat ja muut on tippunut matkan varrella pois, ja onko nämä niinku ne parhaat just, vai onko se käyttänyt edes muita? On kokeillut jotain muitakin, ja on siinä taustalla vielä muutamia lisäpalveluita. Mä käytän vaikka semmoista kuin Dilution Tracker, josta saa yhteenvetona aika hyvin, että mitä yrityksillä on vaikka näitä rekisteröityjä osakeanteja tai vastaavia tai varantteja tietyillä tasoilla, ja paljonko se, vaikka se floatti, se vapaana olevien osakkeiden määrä ja vastaava, ja onko ne historiassa tehnyt esimerkiksi osakeanteja kuinka ahkerasti, ja paljon niillä on vaikka käteiskassaa jäljellä, että onko ne ihan kassa tyhjänä, eli pakko saada rahaa sitten niin kuin dumppaamalla osakkeita vaikka markkinoille. Se on vaikka just tämä Dilution Tracker ja muutamia muitakin, mutta kyllä tämä on se, niin kuin se perussetupi, mihin mä oon nyt tällä hetkellä niin kuin en näe, että hän tarvitsisi mitään lisää, eikä ei siinä kyllä mitään ylimääräistäkään ole, että tämä on nyt tämän hetkiseen tekemiseen just sopiva. Mikä se on se osakeuniversumi, missä toi sun softa träkkää ja etsii noita osakkeita? Et puhutaanko sadoista vai tuhansista osakkeista? Kaikki, mitkä jenkkimarkkinoilla käy kauppaa. Eli nämä skannerit ja vastaavat, niin ne skannaa jatkuvasti jenkkipörssiä. Mutta todellisuudessa käytännössä se, mistä näitä setappeja löytyy, niin on yleensä nimenomaan ne kaikista pienimmät yhtiöt kuitenkin. Kyllä, koska sanotaan, että jos mä vaikka tykkäisin shortata jotain osaketta, jos se avaa 100 pinnan nousuun, mä haluan nähdä sen päivän, kun Nvidia avaa 100 pinnan nousuun. Sitten kun se avaa, niin kyllä mä sitä varmaan shorttaan todennäköisesti, riippuen muutamasta muusta kriteeristä, mutta sä et yleensä näe samanlaisia liikkeitä niissä niin kuin isommissa yrityksissä. Sen takia se, niin kuin, että vaikka mä en ole rajannut vaikka tiettyä market capia pois, niin ne rajautuu niiden niin kuin setup-kriteerien kautta. Tuleeko siellä koskaan vastaan näitä tämmöisiä niin kuin tunnettuja nimiä, mitä minä tai Tuomas tiedettäisiin yhtiöiden nimiä suoraan? GameStop. Joo, eli GameStopia olet sittemmin shortannut sen jälkeen, kun olit silloin longipuolella silloin 21. Shortannut joo, mutta kyllä itse asiassa vaikka mun tradeista 99% on shortteja, niin olisiko ollut kesäkuun alussa, niin tein kovimman päivätuoton, mitä on saanut siis yli 70 tonnia päivään, ja siitä melkein 60 tonnia oli GameStopin longi. Siellä oli paikka, jonka näin, ja se oli nyt systeemien niin kuin ulkopuolelta justiinsa. Et otan niitäkin, kun niitä harvinaisia paikkoja tulee, ja en pelkää mennä niin kuin longipuolelle, mutta se ei vaan ole se niin kuin leipälaji.
Lopetellaan tällä viikolla tähän näin, koska meillä on aika paljon jytkyä asiaa myös ensi viikolla tiedossa Sampsan kanssa, joten muistakaa pistää Jeppets 420 X:ssä seurantaan. Siellä hän jakaa tätä treidausuraansa. Ja ihan samat vanhat tutut jutut. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.